Talli. No nykyään, paitsi että edelleen teet niitä sisältöjä aktiivisesti, niin sulla on myös se valmennuspuoli työelämässä hyvin vahvasti. Joo. Eli, eli tota, ja nimenomaan verkkovalmennus. Joo. Mä on tehnyt kyllä lähi lähivalmennusta, niin että mä oon käynyt PT-koulutuksen ehkä 2019 tyyli ehkä vuonna, niin silloin mä oon tehnyt ihan niin kuin tuolla salilla ohjannut. Joo. Millä salilla sä olit, Olet se joku ketju vai? Fitness Village. Okei. Okay. No itse asiassa se ei ole enää sillä nimelläkään. Ja. Se nimi taisi vaihtua, mutta kai se Niemessä. Joo. Joo, siellä. Ja siellä siis ihan tämmöinen, joku tilas PT, niin sit sä olit siellä. Niinku... Ne oli kaikki niinku mun omia asiakkaita, okay. et ei tavallaan niinku kuntosalin. Mä ohjasin heidän tiloissa, mutta ne oli niinku mun, mun ihan itse hankkimia. Joo. Asiakkaita mä tykkäsin siitä. Mikä siinä niinku, tuntui kivalta? Oliko no se tästä ihmistä auttamista? On, kun mä saan niinku nähdä ihmisen näin ja oikeasti, että jotenkin mä koin, että mä annoin heille tosi paljon energiaa ja motivaatiota, mutta kyllä he antoi niinku mulle, kun mä näin tiedätkö, konkreettisesti Joo. sen, niin kyllä se oli tosi kivaa. Ö, siinä taustalla mä kyllä tein myös verkkovalmennuksia, mutta sitten tota, jossain kohtaa sit mä päätin, että, että, nyt mä en tavallaan halua olla sidonnainen mihinkään paikkaan, että, että nyt mä siirryn täysin tuohon verkkovalmennuksen maailmaan ja kyllä mä niinku rakastan tehdä sitä. Käytännössä miten se tapahtuu? Eli sit aina alkaa jotain uusia valmennuksia säännöllisesti. Öö, joo, no mä oon tosi paljon tehnyt tuommoisia haasteita. Nyt mulla alkaa 6.5. Tota, Summer Glow haaste. Mutta siis joo, semmoisia haasteita, että se on, niinku, alkaa tiettynä päivä, päivänä. Ja sitten jengi vetää sen niinku samaan aikaan, on se neljä viikkoa tai kuusi viikkoa. Öö, tota, lävitse ja sitten tavallaan se on niin siinä, mutta sitten nyt mulla on tullut nyt yli vuoden, mä oon tehnyt tota tämmöistä yksilö, henkilökohtaista yksilövalmennusta verkossa. Eli mulla on niin valmennettavia ja heille lähtee ihan niin henkilökohtaiset ruokavaliot, treenihalmat heidän tavoitteeseen nähden. Ja sitten joka viikko on niin viikkoraportointia. Näin se valmennuksen kesto, mulla on tavallaan minimikesto ollut kolme kuukautta, mutta jonkun kanssa mulla on saatu tehdä yli vuosi yhdessä. Eli se on niinku henkilökohtaista. Joo, ihan. se on enemmän henkilökohtaista, että se on nyt tullut lisänä. Joo. Mutta nyt mä haluan tehdä myös muutaman vuodessa tällaisia yhteistartteja. Että se on joillekin ehkä semmoinen vähän helposti lähestyttävämpi tapa, että sä lähdet se ryhmävalmennukseen mukaan. ja vedät sitten sen setin, kun sit se, että sä sä et niinku tavallaan maksat. Tuossa niinku henkilökohtaisessa äh, valmennuksessa mulla on niinku kuukausimaksu. Joo. Ja maksaa niinku kuukausimaksua. No mitä se maksaa? Mitä se maksaa? Mm. No se riippuu vähän kuinka pitkään. Tota, öö, Ajaja, no sanotaan, että olet... mä nyt aloittaisin vaikka No itse asiassa vielä tämä, että mä vähän niin kuin sä, mimmeille. No niin, <laughs> se, se, se. joku raja, et, niin kuin. Se, se on niin kuin, tässä on semmoinen työmaa, että en tuohon mä. <laughs> yes. Joo joo, okei. No mutta sanotaan, että vaikka mikä on niin kuin kuukausi on no. lyhyt aika, se ei johda mihinkään. Pitäisikö se vähintään ei, mut, kolme kuukautta? Joo, vähintään niin kuin siis kolme kuukautta, mutta se niin kuin kuukausihinta on ollut 120-150 euroa. Joo, ja sitten sä saat, saat niin henkilökohtaista valmennusta jo. ja koko ajan sitä sparria. Siis, tota palautetta ihmisethän tietysti markkinatalous määrittää? Eli, eli jos jo. sä oot huono tai susta ei pidetä tai sun työtä ei arvosteta, niin sit sitä ei kukaan nosta. Niin. Sehän on tavallaan aika yksinkertainen matikka. Niin. Eli, eli, kyllähän se markkinatalous määrittää niin. ja ilmeisesti sulla kauppa käy aika hyvin. Kyllä se käy. Joo, on siis tyytyväinen ja niin öö, no totta kai, siis faktahan nyt on se, että niinku, kyllähän mä niinku rahaa haluan tehdä sillä, mutta kyllä se on aina mulla vähän niinku se ihan semmoinen periaate, että et jos mä en itse siitä nauti, niin en mä sitten halua vähän niin tehdä sitä. Ja on ollut vaikka tässä elämässä jotain ajanjaksoja, että, että, mä en ole kyennyt tai näin, niin mä en lähde niin pakottaa tiedätkö, itseäni niin siihen, koska mm. kuitenkin mä haluan olla se niinku esikuva roolimalle, että oikeasti kuuntelee ja mä niin autan heitä. Ja sitten jos mä en ole itse vähän niin kyke, kykeneväinen edes ottaa itteeni, niin sitten on ollut vaikka jotain ajaksi, että mä en ole sitten vaikka hetkeen niin tehnyt Joo. valmennusta. Et mulle se on niinku, Sä et pysty vetämään sellaista roolia päälle, pystyn. että nyt, ei, mimmit, ei. nyt trikoot päälle Joo, ja jumpata. ei. Ei, että tavallaan kyllä mulla on niinku sydän tuossa työssä niinku pelissä, ja okay. intohimo. Tota, eikä se tuossa mun mielestä, no ei mun mielestä mitenkään ristiriitaisia, että haluaa taloudellisesti menestyä ja auttaa ihmisiä. Ei, ei siinä mun mitään niin. ristiriitaa edes. Niin. Tota, Mutta se on tärkeää, että ne tavallaan mitä, tuossakin lajissa mitä sä teet, mulla on käynyt jotain muitakin sun alan ihmisiä, niin kyllä mä aina sen tuon esiin, että kova vastuu teillä on. Että sellaista puoskarointia, sille mä oon tosi allerginen sellainen, että kyllä sä nyt jaksat tosta vielä, kun mulla on vähän polvikipä, aina mennä nyt vaan. Link, meni polvi paskaksi. Joo, Et siis on iso vastuu ihmisten, paitsi kehosta, niin myös mielestä. On. Ja ton, siis sen mä otankin sille oikeasti, että on iso vastuu. Ja koen sen silleen. Hmm. Joo. Toi tuli mieleen tuosta, että et nyt TTT polven tuli mieleen vaikka erikoisjoukot, että se on aika niin. Joo, mutta sinnehän sun pitäisi mennä. Siis kuule, mä oon kuule miettinyt, että mä haluaisin kovasti Joo. mennä, mutta kyllä mä nyt kun oon katsonut et jaksoja, että ei saakeli. Kyllä se on oikeasti, niinku, se on raffi. Joo, se on, se on todella raffi. Se on todella raffi. Mä seuraan tiiviisti ja tota arvostan Mäkin. kyllä ihan jokaista, koska, koska se on hurja, hurja se on, mutta saisit olisit kyllä hyvä kisaaja sinne. Niin, no ainakin sitä tahtoa mun löytyy hmm. ja semmoista, niinku, että et kyllä mä, mä oon vähän semmoinen, että jos mä lähden projektiin, niin sit niinku mä kyllä vedän sen loppuun. no mitä tuossa, tota, kun puhutaan taloudellisesta menestymisestä, mitä raha sulle merkitsee? No kyllähän se mahdollistaa paljon asioita ja ää, hyvin harvointa, en mä tiedä onko muut, mutta välillä on, niinku, mä unohdan olla vähän niin kuin ylpeä omista saavutuksista, mutta sitten mä aina niin kuin yritän ajatella sitä, että mistä mä oon tullut ja mistä mä oon niin lähtöisin, että nyt tuossa vuodenvaihteessa, kun mä ostin itselleni uuden auton esimerkiksi, se toi ollut semmoinen pitkään, tiedäksä, että mulla olisi auto, mm. niin esimerkiksi mä muistan niin kuin lapsuudesta, kun mä oon nähnyt vaikka, tota, että joidenkin vanhemmilla on ollut iso maasturiauto, että vitsi, toi olisi siisti, jos meillä olisi mutta ei meillä ollut niin kuin ikinä tollaista. Niin tota, sitten tavallaan mä pystyn itselle niin kuin toteuttamaan ne mun unelmat, mitkä on ollut vaikka jo lapsena tai mä oon jo aika nuoresta asti halunnut Helsinkiin, mutta ihan ydin keskustaa ja nyt mä sun ihanassa kodissa. Niin tavallaan kyllä se on niin, kuin, niin mahdollista osa, että on se niin kuin tosi hienoa, että mä pystyn tehdä sen niin kuin itse ja mahdollistan ne asiat nimenomaan itse itselleni. Niin. Autohan on tietysti sellainen hirveän konkreettinen tavallaan on. osoitus jostakin. Mä monesti niin kun tunnen ihan varakkaita ihmisiä, niin kaikki ei suinkaan ajattele niin, että nyt pannaan autoon raha kiinni. Vaan niin. monet hyvin varakkaatkin ihmiset voi ajaa kuitenkin suht vaatimattomillakin autoilla. Tota, ei. mun äiti sanoikin, että onko jos niinku mitään järkeä, että ei oo, Mutta kun että äiti, kun se on mulle tärkeä, se niin. on mulle kokemus. Niin. kun mä ajan A, phe niin. sillä autolla, niin se on mulle kokemusta. Mutta sijoitat sä rahaa johonkin? Tai... Öö, Ootko jossain, jossain osakkaana jossain muissa yrityksissä tai... Hauska, mulla soitti just joku pankkivirkailija, se kysyi tästä, että haluaisitko alkaa sijoittaa, että sulla on niin kuin viime vuosina noussut jotenkin toisen yrityksen hmm. yritykseen niin kuin toi juttu. mutta siis mulla on omistusasunto, mulla on vuokralainen siellä, joo. että kai se on jonkinlaista niin sijoittamista. On se, se on asuntosijoittamista. Se on asuntosijoittamista, <lain> joo, kato näin hyvin mä oon perillä näistä. <lain> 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 mutta kyllä mun pitäisi ehkä vähän perehtyä enemmän. Niin, kann kannattaa, koska... Ja alkaa oikeasti sijoittaa. Kannattaa, ettei siis... Kaikki ole kutsihuppareissa sanon, että kaikki on kutsi huppareissa tai kallissa autoissa. Täytyy sanoa, että tämä ei ole mun. Eikä, eikä tuota, no niin jokainen käyttää rahaa niin kuin haluaa. Mutta siis Kyllä. se vaan, että, että niin kuin... Mut semmoinen överisoppa, on semmoinen, että lopetan, silloin kun sitä rahaa alkaa enemmän tulee, niin silloinhan mä niin ostelin laukkaa ja näin. Mutta nyt mä en ole niin pitkään pitkään aika oikeasti. Et nyt mä niin esimerkiksi mun tohon kotiin, mä laittanut tosi paljon, mä tosi kalliin sohvan. Eikö tämmöisiä? Vähän eri, no on sekin materiaali. Niin. On se, mutta sitten toisaalta ehkä se on myös enemmän sellaista niin kuin oman elämään panostamista niin. ja sellaista, että, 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 että nämä, ei nämä, nämä on vaan mun mielipiteitä, mm. että joku on ihan eri mieltä, vaan niin sitä mieltä, että jotkut kauheat käsilaukut mm. koko ajan uusi, uusi, uusi tai jotain kalliita kenkiä tai whatever, mm. niin, niin se on vähän sellaista, niin kuin, se ei ole niin mitään. Joo, ja sitten siellä helposti tavallaan, sit kun sä koko ajan ostat niitä, niin sitten kun sä ostat, niin se ei enää tunnukaan, tiedäksä, miltään tai silleen. Että se on ihan mun mielestä täysin ok, että sä välillä palkitset vaikka it, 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 it. Että osta jonkin hienon käsilaukun. Mutta jos sitä on liikaa, mm. niin sitten se ei ole myös niin hieno. Mm. Mm. Varmasti näin.